auton myyjä puhuu helposti. Tässä on semmoinen löytö sulle. Tämän auton löytöydestä voidaan olla monta mieltä, mutta tässä on kuitenkin 12 mallin Audi A5 Coupe. Autolla on yksi ainoa omistaja, ja sillä on annettu 92 000 kilometriä. 18 000 euro hintalapulla. Uhka vai mahdollisuus? Audin maali pitää näyttää olevan aika normaaleissa mitoissa kaikkineen. Pikkasen enemmän tässä on maalia kuin noissa ihan halvimmissa perusautoissa, mutta sehän ei ole huono asia. Huono asia ei ole myöskään se, että Jounilla on tänään nimipäivät. Jätä onnittelusi tuohon alle. No, nythän tää on helppoa tää homma. Aavitosen alusta näyttää no, ihan asialliselta, aika tyypilliseltä näille kilometreille Suomi-autoon. Jonkun verran täällä on pintaruostetta täällä taka-akselistossa ja ehkä vähän tuolla apurungossakin, mutta ei sinänsä mitään hälyttävää. Voimansiirrosta ja moottorista ei valu kyllä yhtään mitään, se on aivan rutikuiva alaspäin. Ja ei niin kuin mitään tavallisuudesta poikkeavaa kyllä ole täällä pohjassa. Ihan siivon näköistä jälkeä. Tosi siistikuntoinen tämä A5 Coupe näyttää olevan kaikin puolin, mutta täällä oikealla puolella ainakin kynnyksen päässä niin pikkasen maalikupli, eli täältä rupeaisi pikkusen korroosio ehkä jo kohta puskemaan läpi. Tuo nyt saisi vielä ihan helposti tuosta kiinni ja korjattua ja fiksattua, mutta siinä kannattaa ehkä jossain vaiheessa kiinnittää huomiota. Iso kiitos ja lämpimät terveiset sinne Audi Airportiin. Näyttää olevan takakonttihommat täysin kunnossa A5:ssa. Tunkki ja pyörämoottori avain löytyy. Vararenkaassa on oikea 4,2 baaria painetta ja lohkolämpärin piuhokin on siististi kiepillä tuolla. Tämmöistä takakonttia on ilo tarkastaa. Audi huoltokirja näyttää aivan täydelliseltä. Tää on pelkkiä merkkiliikkeen leimoja. Vain ainoastaan viimeinen leima on tuosta myyjäliikkeestä. Veho Koivuhaka täällä näkyy olevan, mutta ainoa mitä tähän on tehty, niin on jarrunesteen vaihto. Se on ilmeisesti ollut sitten niin sanotusti ajankohtainen ajan puolesta. Muilta osin tämä on täydellinen merkkiliikkeen huoltokirja, minkä pitäisi olla itse asiassa ihan hyvä juttu näissä laitteissa. Auto-omistajan historia korreloi aika usein auton kuntoon. Mitä vähemmän autolla on omistajia, niin sen paremmassa kunnossa ne myös yleensä tuppaavat olemaan. Tämä A5 Coupe ehkä vahvistaa tuon teorian. Siistikuntoinen auto eikä oikeastaan ihan hirveästi mitään huomautettavaa. Jos se ei syö öljyä, niin tällähän ajaa vielä tosi pitkät siivut. Tullasin kanavaa päästä seuraamaan tuosta pallerosta napsauttamalla ja tuosta laatikosta seuraava video pyörimään. Palataan, moi!